No niin, terve taas kaikille täältä WC-tiloista. Nyt on niinku semmonen homma, että on yllätys kaikille. Tämmönen niinku, että takka on jäässä. No tuo ei oo se yllätys, mutta joo. Nyt ollaan täällä kotona ja tuossa sen verran tein muutoksia, että otin uuden saven tähän nytten. Semmosen niinku valmiin paketin, minkä niinku pystyy itse sitten muokkaamaan tosi hyväksi. Elikkä sijakaapissa on perusruokatarpeita, onko täällä mitta, joo, herkkuja löytyy. Täällä on pizzaakin tuolla kuivakaapissa, okei. Nyt niinku lähdetään sitten tutkimaan, mitä kaikki tänne on lyöty. Sauna on okei, ei oo palannut hyvää. Ja nyt kyllä juu vaan vettä ekana. Ja pitää tosiaan ottaa syyväkkiin. Elikkäs, nyt tämä on sen takia uusi, koska se meidän vanha sävy on niinku ihan umpikujassa. Eikö tiedätte, ei oo rahaa. Auto on paskana, ei ole töitä. Niin kuin muutenkin kaikki on mennyt ihan pieleen, niin nyt on hyvä tapa aloittaa tämmönen uusi save. Niin kuin nyt tässä voi jätää semmonen oma niin kuin näköinen. Ja niin kuin voin laittaa tämän saveen linkin tuonne kuvaukseenkin, niin sitä voitte kaikki käydä testaamassa ja itse tehdä tästä oman saveen. Jahas. Kuka joisi tuon varista kiljua? Ei varmaan jokkekaan tuohon uskalla koskea, no. Ja pitää kaataa jonkin kohtaan pois, mutta nyt mennään tänne ulos. Täällä on sitten kaikille yllätys täällä tallissa kohta. Nyt on vaan ovi kiinni. Noin ainakin pitäisi olla, en oo kaahtunut itsekään talliin. Joo, täällä on mopo. Löytyy tämä katsojan tekemä skini tästä. Ja se löytyy omalta paikalta, hyvää. Onkos vene? Joo, vene on rannassa. Se on hyvä juttu myös. Entäs onko täällä paskarekka sitten? Miten tätä nyt puuttuu se tietokone tätä kämpästä. Joo, siellä on paskarekka. Varmaan tuo traktorikin löytyy ja siihen ne vehkeet. Joo. Elikkä nyt ruvetaan tästä tekemään se meidän save ja tarvittaa niinku rahaa ihan varmasti. Meillä on niinku täällä täydet keikat, niin voidaan tehdä. Tähän monta tonnia rahaa nuista ja sitten meillä on varaa ostaa tietokoneet tuonne ja kaikkea muutakin, mutta nytten. Joo, kyllä tämä on oikee, niin kuin näette. Täällä on muutama osa. Ja löytyy satsuma, tämä mitä se on kaikki eri mukaan stokki satsuma ja sitten tähän niin löytyy kaikki nämä niin kuin mitä saa täältä ostettua täältä, niin löytyy kaikki osat tähän. Öljyä löytyy. Niin kuin näette, on rattia, popit, kaikki. Kaikki mitä pystyy satsumaan laittamaan, täällä on kaikki ilman niin valmiina. Joo. Ja nyt tavoite on tänne sitten ruveta tästä tuunnaamaan semmoista oman näköistä autoa ja ei kannata koko ajan lähteä, kun mä edes käyntiin. Katsotaanpa. Joo, se toimii, hyvä. Ja kuulostaakin terveeltä. Joo, se on tosi hyvä. Entä sitten tämä konehuone? Joo. Se on stokki, hiinat löytyy kaikki. Okei, eli tänään tehdään vähän konerempaa, päivitetään koneetta pikkusen. Ja muutenkin ulkoa päin tämä auto pitää tuunata silleen. Varmaan värjättää hyvä vähän noita juttuja, oho. Ja sit täällä on tosi paljon vanteita. Niinku näistä sitten pitää päättää, mitkä laitetaan alle. Ja viiän korjaamalla sitten niinku, että fleitari laittaa kumit niihin. Mutta nytten ruvetaan tuunaamaan autoja. Ensimmäisen lyvän tämä tänne taakse. Totta kai. Ja sitten liivaan nämä tummennukset tänne. Muin. Ja nyt ei auto näyttää paljon paremmalta. Okei. Ja sitten niinku mitä tarvittaan, niin joo, tuolla on kaikki nuokit tallessa, hyvää. Tämä radiaattori on pakko vaihtaa ainakin. Mitäs niinku muuta? Lisää valot laitetaan totta kai. Ja niinku on nätit, ne käy tuohon autoon. Onko tällä se johtokela muuten? On tuossa, hyvä. Sitten on öljynsuodatinkki. Akku tarvittaa vaihtaa parempaan, koska se stokkiakku on aika huono. Sitten nämä läpäät. Nämä voi vaikka laittaa heti. Tämä on niinku takavaseen. Onko tämä takavaseen? Niinku se on. Se on täällä puolelle. Niin. Ei nyt olla niinku hyvän saveen kimpussa. Tämä on tosi hyvää.
on niin, niin tässä niin monta vaihtoehtoa, että tätä esimerkiksi sitä autoa tuunata. Voit ihan ralliauton tai semmoisen ihan muuten vaan. Kaikki löytyy tälle valmiina. Mutta silleen kuitenkin, että pitää itse tehdä se auto eteen jotain. Se ei ole ihan valmis. Ja niinku rahaakin on vaan tonni. Eli töitäkin on tehtävä, että tällä niinku pärjää sitten hetkineen. Näin. Joo, menikö se nyt väärään taas? Onko mä nyt näin tyhmä oikeesti? Näköjään on, joo. Tämä tänne. Nyt on ne paikallaan. Auto näyttää hyvältä jo. Sitten varmaan tuo grille pitäisi vaihtaa tuo eteen. Hyvä siihen tuo GT-grille. Tämä on paljon hienompi. Onko se vähän lommoissa tuo jo? Ei taja olla, no. Eikö vaan pakki auki ja oho, nyt tähti väärä kalu. Väärä kalu kätteen. Otetaan tuosta 6 mm ja avataan tuo grille tuosta. Niin nyt tää varmaan menee tähän tuunaukseen se oma aikansa, mutta ainakin auto käypi ja sen pitäisi toimia niinku ajossakin, et se ei hajo heti. Joo. Tämä joutuu vaikka tuon pöydälle nytten. Ja sitten otetaan tuosta akkukin irti. Se on nyt sama ottaa tässä kohtaa. Niinku tämän jälkeen sitten meillä on auto. Niin voi ihan hyvillä mielin niinku tehdä töitä, kerätä pankkia ja ostaa tietokoneen. Ei ole velkaa nyt ollenkaan ja tämä on tosi hyvä nyt, on ite niinku innostain tämän puolesta. Ja varmaan niinku monelle teillekin tämä save on tosi hyvää. Joo, mitä siitä piti tehdä? Ottaa tuo radiaattori ainakin irti. Ekana letkut pois totta kai täältä, niitä ei tarvita. On ne tippu tuonne kaikki tuonne alas. No, mennään pitäkin tuonne uimaan sitten. Joo, hyvin tippu kaikki tänne samma. No niin, nostetaan kaikki tuohon päälle. Niin siitä ja sitten lähdetään radiaattori irrottamaan, kyllä. Eikö vaan, mikä on sen koko? En muista nimittäin yhtään. Aha! Okei, se tippui moottorin läpi tuo ukko. Jahas. Tuolla onkin. No tuossahan on näkyy. Ei oo tämä 8 ainakaan. Sen tuo, joo, tuo oikee, 7 mm. No, vähän on vaikeeta nytte. Sieltä. Toinen puoli äkkiä irti, niin saadaan jotta tänne aikaiseksikin. Taas nyt tippuu tonne ukko, mennään tänne toiselle puolelle. Sieltä se ja nui. Otetaan se irti. Tämä nyt joutaa vaikka kaatopaikalle melkein, se on korkikki auki. Eikö sä saa kiinni mukaan? Noo. Aha, no antais olla tuolla nurkassa sitten. Ja nyt vaan tämä kilparadiaattori kiinni, tämä on paljon parempi kuin se eka, niinku tiedätte. Tämä niinku kestää. Kestää kovaa ajoa. Meiltä, onko puuttuuko meiltä suodatinkin tuolta? Eikö meillä on tuo vakio, tuon pitää suodatinkin vaihtaa. Okei. Nämä kiinni äkkiä. Onko nyt mukavaa auto niinku tälleen tuunata. Tietää, että auto toimii ja tämä ei hajo heti. Ja varmaan niinku, jos haluaa varmaan paljon, niin tämän auto voi vielä korjaamolle niinku säättävillä tämän jälkeen. Se säättää nuo venttiilit ja kaikki muutkin kuntoon. Sitten tämä auto ainakin toimii ihan täydellisesti. Joo, nyt on tuo kiinni. Sitten tarvitaan nämä letkut laittaa. Ykkönen sitä kätteen ja ykkönen tulee mihinkä. No siinä se vilahti. No, on kyllä huono kohta nytte. Nui. Ja kakkonen sitten. Mihin tulee kakkonen? En muista yhtään. Tuli tonne alas. Nuin. Kolmonen sitten. Laitetaan tämä niinku tälle oikein päin. Eikö se tälleen tulee sinne? Joo, siinä vilahti kyllä. Se oli helppo laittaa tuo. Ja nyt vaan pitää muistaa kuulantit kahto kohta ja
ja laitettua grille paikalleen. Siitä ja sitten se oli 6 millinen, eikö? Oliko se 6? Oli. Hyvä homma. Ja niinku tiedän, että tämä ei välttämättä ole mitään hauskaa katsottavaa, mutta tämä on niinku... Silti, tämä on niinku eteenpäin paljon siellä savessa. Nämä valot, saako ne tähän laitettua vai pitääkö niinku ottaa... Pitääkö tuo vaihtaa tuo? Onko siellä toista ees? Eikö meillä oli niinku väärin päin nuo, oho. Oliko sama jollain kiinni? Nyt on vähän vaikea kahtoa, hetkinen. Joo, ei. No siellä yksi tuommoinen näkyy. Ah, se on tuo, okei. Okay. Hyvä homma. Nyt on nuokikin, niin pitää muistaa se vettä nuo sähköt, että ne ei muuten toimi nuo. Nyt voi jo melkeinpä vaihtaa tuo uusi akku sinne. Mistä lyhyen se kasilla kiinni takaisin, kun otettiin äsken irti. On tämä kyllä niinku mukavaa nytte. Oi. Hyvä, ei sentään syttynyt palaamaan kuin auto. Mitä, eikö se voi syttyä palaamaankin tuo? Ainakin semmosia nähnyt joskus. Piti tuo suoratin vaihtaa. Ei, väärä. Filtteri kätöiseen siitä ja... Niin. Se on siinä. Melko saisi kiinni tuosta, olisi hyvä. Noin. Se ottaa tuonne, niin laittaa hyllyyn. Jos tää tarvii joskus, tämä on kuitenkin varaosa. Noin. Ja sitten vaan uusi tuonne kiinni. Ja niinku sitten pitäis miettiä, että laittaako tähän tuninkia vaan ei. Niinku noita viriosia, niin sitä ei vielä tiiä. Ei varmaan ehkä alkuun kannata laittaa mitään. Niinku vakiosatsumakin kelepää mulle ihan hyvin. Sitten kun lähdetään ralliin, niin... Sitten totta kai kannattaa laittaa niitä viriosia. Kiinni siitä, niin katsotaan sitten noita öljyjen tilanne, nesteet äkkiä läpi. Ne on varmasti ihan niinku... Mennyt pieleen. Joo, katsotaanpä. Öljy ekana. Alla kiittää tämäkin. No nyt, osuttiin oikein, se hyvä. Ja stressi näköjään nousi, että ei ole röökiä mulla varmaan. Joo, nyt on paha paikka. Tässä kohta kauppankin lähtee. Joo. No, kerjetään ensi jaksoon tehdä se kauppakeikka ja... Tämmöistä kaikkein muutakin. Joo, tämä oli tyhjä totta kai, kun tämä uusi. Äänetkin kuuluu mukavasti tuo lorina. Jään kuustakin vähän sinne, jos se ottais. Ei, nyt se meni ohi. Joo, tämmöistä tänne. Vielä jatketaan auton laittaa vähän aikaa, sitten ruvetaan lopettamaan. Jatketaan ensi jakson tämä. Homma sitten viimeistellään. Viiän nuo vanteet korjaamalle käyvän kaupassa. Ja. Mitä sitten piti tehdä vielä? No totta kai tänne välillä värjättää varmaan auto, konepelti vaihtaa tuohon vielä ja... Meipä tänne muuta oikeastaan ookka sitten. Ja niinku, sit kun laitetaan rallikunto, niin laitetaan nämä kaikki kiinni. Parempaa osia. Ja... No sammuttimia vois vaikka nyt laittaa tuonne. Sitä nyt ei mitään haittaa oo. Laitetaan saman tien tuonne paikalle. Onpa nyt meillä sitten palopoika täällä autossa. Jos syttyy palaamaan tuo kone, sitä ei tiedä nimittäin ikinä. Joo. Eikö se vitonen mukaan ollutkaan? Ei näkyy, ja se on varmaan 6 sitten. Joo. No niin, 6, hyvää. Se on nyt siinä. Ja nyt vaan tätä palopoka kiinni, koska se niinku nestettä on. Joo. Vähän pomppia. Entäs tänne takapenkille? Tarviiko tänne mitään? No popi tarvittaa myöhemmin.
Tarvittaa muuten tuo seosmittari. Nämä tarvittaan totta kai, koska muuten ei nähdä, miten nuo seokset toimii. Nämä on nyt tärkeet saada tänne, että muista nuinkin johot laittaa, että ne näkyy. Ja tämä vielä, tämä lisämittari tuohon ojelaudan päälle. Noin, se on siinä. Ja varmaan lyömänkö tämä Suomi tähän? Joo, lyömän tämä tähän. Kuitenkin joulukuu. No. Se on siinä, että laitetaan sähköt vielä ja konepelti ainakin. Ei nyt niinku tarvittain... Ahaa, nyt rupee sukko huutamaan. Ressi jää pukkaa. Ei nyt tarvittain näihin nämä... Virrot ekana. Oliko se mukaan siinä? Laittaa auto käyntiin. Joo. Mulla on valoja päällekkäin. Ei hittoa. Näkyykö ne tälle? Tää. Eikö nyt tänne valoja tänne autolle tuu ollenkaan kiinni vai? Ja nyt kun on valot päälle. Perkele! Valotan toi, mutta nuo ei toimi vielä. Onko ne nyt niinku... Teikkään muista enää. No, katsotaan vielä. Antaa auton vähän pyöriä, niin nähdä, että aijauko se käsiin vai ei. Ei hitto, tipun tänne alas taas. No nyt ne lähti. Niin, mä tää puuttuu niinku... Okei, nyt. Kyllä. Puuttuu vielä niinku yksi piuha tuolta. Joo, se on nyt siinä ja... Nämä pitää muista laittaa kiinni äkkiä niinku... Ai joko auto. Noin. Ne on siinä, nyt laitetaan sitten noihin. Näihin virrat tarvittaan. Oliko se niinku täältä kautta vai mistä se menee? Perkele! No hiljaa nyt. Mihin se nyt tulee kiinni sitten se toinen pää? Hei. No nyt saatiin virrat tuohon, hyvää. Tämä on vähän niinku tälleen tyhmää tälle virrat päällä tää kytkee, mutta... En oo sähkömies. Se oli väärä. No kohta varmaan lähtee henkikin meiltä, että se ei sillä tavalla haittaa. Kun hei, herätään kaupalta äkkiä juomaan. Niinku nykyään kun kuolee, niin herää kaupalta. Ei, varmaan muistatte sen, mitenkä saadaan restiä alas. Kuka tietää, missä on, onko tällä röökiä jossain? Ei oo, voi hitto. Ei, nyt on paha. Joo, ei näytä hyvältä nytte. Tää peli vähän lakiittaa, kun täällä on niin paljon satsumaan tavaraa tällä kämpällä. Joo, ihan ymmärrettävä, kun tosiaan on miljoona, niin ei kestä pelimoottori, mutta joo. Ei oo, onko tulla hiivaa, ei. Joo, meiltä loppuu rööki kesken. Miten mä saan niinku... Niin kiroilemalla sai vähän alemmaksi tää. Nyt on olemaan tämmönen törkysuu vähän aikaa. Sori kaikille. Voi vittujen kevää. Niin nyt se johtorulla nyt jäi täältä. Tuonne. Niinku nyt näette, resti laski vähän. Joo, hyvä. Nyt niinku pitäis saada tähän virrat. Muuten niinku... Ei tule tästä omasta mitään. Se tuossa se kiua sitten. Kuulinko mä sähkö? Joo, ylijännite tappo, kyllä. Siinä näittekö lapa ruppee kytkemään omia kytkentyjä, niin noin käy. Joo. Voi. No, tähän on hyvä lopettaa. Saatiin melkein auto niinku ajokuntoon tai silleen tuunattu. Ensi jaksoon vaihdetaan konepeltiä. Niin ne vanteet käyvän kaupalla. Maalattaa auto. Korjaavalla käyvään. Eli tämmöset nyt on tekemistä tosi paljon. Voidaan tehdä videoon niin aika usein tästä pelistä. Tietenkään ei välttämättä sisältö ole sitä uusinta uutta, mutta tämmöset se on.
nyt on niinku mulla mielenkiintoinenkin tää peliä pelata. On joku tavoite mitä tehdään ja tää kohti mennään tälle hittaasti, mutta joo. No niin, niinku nyt jonnekin. Savetti peliin, kiitos. Sinähän taas varmaan tässä lähiaikoina. Ja laittakaa mielipidettä saveista ja käykää itsekin testaamassa. Vaikuttaa tosi hyvältä. Ainut niinku pula on tuo rööki. Kannattaa kaikki mennä kaupalle heti alussa. Vakiosatsumalla ja hakkeen vaikka röökiä ja jotta maittoa, mutta joo, se on morjens. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä joro.